Ja meillä olisi tällä kertaa tämmönen peli kuin Jimmy Remix numero 1. Ja perkele mua! Jeeni pienee! Mä en oo yleensä näin paskassa. Anteeksi. Oh yeah! Tää on nyt tosiaan tänään. Mitä mä nyt on keskivaikeella? Keskivaikeella. Keskivaikeella. Eli ei se oo. Oh yeah! Ei nää siltikään ole pahvittaa. Mä oon vasta tulossa. Oh yeah! Se ei kattee olla perfektiivistä. Hei, DJ! Se näyttää näyttää. Hei, maa! Laitetaan keskivaikeella kenttä. Hei! Ai vittu, se heikki. Kilpailu. Ja vittu taas meni joutunut. Ei tiedä, ei tule mitään. Se meni muuta sen nenän läpi. Hei! Oh yeah! Oh no! Come on! DJ! Joo! Tosiaan nyt meillä on taas kolme uutta, kolme tyyppiä päihitettävänä. Mennään, sitten meillä on uusi uupeli skateboard. Pointasin huijasta. Ei me mennä vielä seuraavaan. Siinä on UFO. UFO! Ai perkele! Ai kun sattui saatavasti. Vittu! Täällä on tätä eteenpäin lupa tarkistaa, kun ei vittu ole. Herra Jumala, nyt on maailman loppu. Vaikka me ollaan avaruudessa. Siinä maailman loppu. Mä sanon, että sairaala apua. Helvetti, huomen täällä. Vittu! No niin, nyt rauhoitu oikeesti. Eli nyt pelataan IQ-pelejä. Ja tohon mä en astu. Sitten astu. Eli nyt pelataan tosiaan tämmösiä.
Ja sen lisäksi nämä pelit on tuttavasti pidempiä. Tuo äsken peli on niin leikkaisi Race for Haze. Eli siinä on joko kaksi semmoista kehua, tai sitten kaksi haukkumanimeä. Haukkuvaa sanaa. Niistä pitää valita se. Niistä pitää valita se, mutta on vain yksi vaan vale. Eli tuossa äsken on tehty kaiken on fantasti. Sitten tätä peliä tullaan sen takia, kun se tullaan myöhemmässä vaiheessa. Noin kortit liian. Hei XTM, hei XTM, kato mitä tuolla on. No. Ei vittu mä vihan tätä. Se on sinänsä silleen, kun nää pelit on nopeampaa. Tossa niinku täytyy todella nopeasti katsoa. Painovin on aina se, että jolla on se on hunda! Nyt voit hyökätä, mitä sinä teet. Boomer. Eli tässä pelissä on tarkoitus tää on niinku tämmönen kieliohjelminen peli. Pitää valita semmonen vaihtoehto, joka tarkoittaa hyökkäys. Eli tässä on Curse Force, tietysti taitu Curse. Sitten tässä viimeisessä täytyy painaa oikeaan aikaan. Aan päälle. Race! Veltura! Joo, nyt tulee siisti kohta. Varsinkin! Valmistautukaa kuolemaan! Minä olen saatana palmo ja... Shucks! Vai! Ei vittu! Että jää sinä sinne. Haista sinä vittu. Maahan. Fiksuja pupuja. Noniin, eiköhän tää jakso ollut taas tässä. Mitä toi tekee? Toi oli härön näköistä. Pssst! Olet. Pääsit läpi. Ei mene kaaliin. Ei mene kaaliin tämä. Tämän pelin läpäistyä me saimme ihan jotain uutta. Tämmösen Dong Dong. Kahden pelaajan peli taas. Ai niin, noita kahden pelaajan peliä silloin, kun noita oli vielä noita kevoja mässä ja korkeasta huom, niin oli semmosia hapuja. Ei kun jaa kouluttaa pelilaitteen sun kaverin kanssa ja sillä pelaat. Mut joo, seuraavaks mennään Tiger-nimiseen, mutta minipelit ja seuraavassa jaksossa. Kiitos, että katsoit. Mä oon ehtinyt kiittää teitä viimeisten jaksojen aikana. Se on moro!